tere rahvas, siin mina. Tänases videos ma räägin ühte asja teile. Ma tegin ühe boksi avamingu, ma võtsin selle megaboksi ja siis selles brawlboxis sain ma tema. Selles aga sain ma tema ja tema. Et ma olen pro tegelikult. Kes soovib seda kontot, ma võin ära anda. Ma ei tea, ma ei maini sellest väga palju, aga ma mainin seda palju. Tulge ka siia gruppi, Eesti on tore. Ma ei tea, et enam kas tuli tore. Minu arust oli, ei ongi. Tulge, saate minuga mängida väga vabandust. Ma põhisin kõvasti. Kiba kardamas olen ära lihtsalt. Boom. Siia ka El Primo, saad ka surma. Nyt tälkää mulle proiva mun kromatikko, mun sen siellä kättä ja mä oon niin joo. Ja puhuin siis entä sitä ei, sitä oli just. Ja sitä oli. Ja mä siis sain jopa tehdä. Mun kaksi vetinkin kromatikko muuta. Mulla on ne kaksi kromatikkoit, ja mä tehdä aluksi. Mulla on siis 7 commonit, siis ja 4 raret, 3 superraret, 2 meetingit, 2 kromaatikumit. Näin, mul on 2 superraret siinä. Mutta oli mä oon niin pro siinä jo. Sen kivi, mä oon niin pro. Issand. Ma ei saa öelda, et ma oon noob. Nad Eesti on tore, ma kirjutan sõpradele. Oota. Sain Kalle. Oota, ma tahan Kalle. Jaa. Oli vähän Sprout. Kyllä. Sprout. No, come on. Oma osan vasta siellä ilmaa. Uusi. Olet 3. Tänään mä pelaan tuukut. Den artikeln sex
kahjuks ei kuulda kommenteerida. Et ma ei saa, kui te ei saa kommenteerida, siis võidab kas keeles puhtad praegu on probleemid. Peljäällä puolella on tämä selkät keili, seliksi käsitet. Level 3. Level 4! Halva. Kaikki mängijät aina kromaatikko, mitä sisältöä. Aina kromaatikko mängijät. Kyllä pellää koko mängijät, kun kromaatikko sitten on kromaatikko. Mitä mä nyt yritän tehdä? Show them all. Okej, ciao Emma. Easy. Minulla on keiti. Siinä vähän kustaa. Mikä se on? No sama. Wowza! I'm detecting seismic activity. Okei. Itu mau vinna, kun toi on vinna sellainen kun monen tajan alla. Entä no ihan noin kun nyt sopa mitä kiinni sopa. Okei, mä makan mitä tästä näkyy. Mungkin gue kesana, kan menawar seram ya kontak. Ven, oli vitken nous aga tõukas ma võin ikka vette ikka mängida. Siis pane like ja subscribe ja näeme järgmine kord. Tšau!